No niin, se alkaa tämä Lapin reissu olla tältä erää ohi. Ja mä tässä kerkeskin kaiken näköistä tulla eteen ja jäädä taakse. Eihän siinä. Onneksi on tämmönen paikka. Nyt lähdetään isoon maailmaan kattelemaan uutta elämää. Että puolisentoista vuotta täällä tuli näpötettyä ja käytyä monessa paikkaa, asumassakin jopa. Ja kaikenlaista tuli yritettyä niin päin pois, mutta semmoistahan se elämä on. Ei siinä mitään, pitää lähteä tuonne isommille kirkoille. Täältä tähän.